Mutta ettepä uskokaan minne hajakka meidät vei. Siis lampi. Nimittäin Lammenrantaa, josta löytyy... Sieltä löytyi pieniä kultakaloja! Ottakaa pikkuiset kultakalat esille sieltä. Te osaatte nimittäin tämän. Pikkuiset kultakalat lammessa ui. Pikkuinen kalaäiti huolestui. Uikaa jos osaatte. Ja ne uivat ja uivat sen uskotte. Hop hop tsäpäräpä hop hop hui. Hop hop tsäpäräpä hop hop hui. Hop hop tsäpäräpä hop hop hui. Ja ne uivat ja uivat sen uskotte. Mutta sitten siellä tapahtui jotain kummallista. Aivan kummallista, nimittäin tuli sellainen ihan kummallinen kala. Se oli nitteä ja sillä oli silmät ihan hassuilla puolilla. Se oli nimittäin kummallinen kampela lammessa ui. Kummallinen kampela äiti huolestui. Uikaa jos osaatte ja ne uivat sen uskotte. Ja kaikki mukaan! Hop hop tsäpäräpä hop hop hui. Hop hop tsäpäräpä hop hop hui. Hop hop tsäpäräpä hop hop hui. Ja ne uivat sen uskotte. No sitten, mikäs sitten tulikaan? Tuli valtavan suuri. Sellainen iso ja vähän terävä hampainen kala. Se oli nimittäin hauki. Ja hauet ne tykkäävät soittaa heavy musiikkia. Se oli nimittäin heavy hauki. Heavy hauki lammessa. Saako tässä vaiheessa tiluttaa? Anna palaa! Okei, jatketaan! Heavy hauki äiti huolestui. Lopuli kärrästä kaula, jatketaan biisiä! Se sanoi, että uikaa jos osaatte. Ja ne uivat sen uskotte. Hop hop tsäpäräpä hop hop hui. Hop hop tsäpäräpä hop hop hui. Hop hop tsäpäräpä hop hop hui. Ja ne uivat sen uskotte. No onneksi ei ollut tuon nopeampia kaloja, nimittäin olisi saattanut loppua kunto kesken. Mutta olet väärässä. Oliko? Siellä on. Onko vieläkin nopeampia? Semmosia ihan pieniä ja pikanopeita. Nimittäin muista.